Me kalibroidaan siis näitä eri puolilta Itämerta tulleita laitteita. Ja ajatus on siinä, että kaikki laitteet, mitä me täällä Itämerellä käytetään, niin ne mittaisi vastaavalla lailla ja oikein sitä. Et tähän klorofyllin määrään ja siihen näiden laitteiden antamaan signaaliin vaikuttaa ihan kauheasti se, että esimerkiksi mitä kasviplankton lajeja siellä on siellä vedessä. Näitä käytetään aika monessa tämmöisessä alustassa. Näitä on muun muassa CTD-mittalaitteissa, eli laivalta tehdään tämmöisiä luotauksia. Sitten näitä on semmoisissa profiloivissa mittauspoijuissa. Sitten on ajelehtivia poijuja ja sukeltavia argopoijuja. Sitten näitä on ihan semmoisissa miehittämättömissä sukeltavissa laitteissa, tämmöisissä vedenalaisissa liitimissä ja ihan voi olla laivoissa läpivirtauslaitteistoissa. Näitä on laivoissa, jotka ajaa jotain linjaa. Finmaidissa on, Silja Serenadeissa, tietenkin tutkimusaluksissa, esimerkiksi Arandalla käytetään näitä tämmöisiä vastaavia.